päivä. Vielä saa laittaa Twitterin sekaisin. Se onkin jo ihan mukavasti tulessa, nimittäin me päästiin Suomen trendaavien twiittien joukkoon Twitteriin siihen vasemmalle, kun meet koneella Twitteriin, niin sieltä löytyy Digital Sales Day. Ota kuva, mitä teet. Mä haluan tietää ja nähdä. Siis Sari Parikka, mä oon vieläkin ihan ymmyrkäisenä, että sä olit ratsastamassa samaan. Ja kuulu.fi, meidän porukka ihan innostui tänään Digital Sales Daystä ja loistava kuva, Kata Laaksonen siellä mukana. Meillä on erittäin aktiivinen päivä ollut. Mä oon ihan Joo, hei, muutamia kirjoja jaetaan. Saisinko mä muuten niitä kirjoja? Mä oon jonnekin hukannut ne. Puhutaan vähän niistä. Tämän session aiheena on mä oon valmistellut. Mulla on täällä manuaalinen kynä, kumi, terotin. Ja tällaisessa analogisessa maailmassa mä olen. Mä tarvitsen kuin kaksi noita. No. Elikkä Rubanovic, haasteena myynnin johtaminen. Ja sitten Timo Savolainen, Kati Lehmuskoski, digimuutos.fi. Molemmat kirjailijat olivat juuri digimuutos.fi hommassa mukana. Ja sitten Rubanovic oli aamupäivällä puhumassa siitä, että korvaako kone ihmisen. Ja eihän se sitä korvaa. Siitähän oli pitkälti kysymys. No niin. Nyt kuulkaa paljastuksia. Paljastuksia semmoisesta asiasta kuin, että mistä on kysymys hashtag Aaltonen videosarjassa. Miksi mä oon lähtenyt sitä hommaa tekemään, mitä sä voit oppia siitä ja millaisia tuloksia me ollaan saatu. Ja mitä tämä kaikki itseensä likoon laittaminen sosiaalisessa mediassa niin kuin oikeasti tarkoittaa. Kysymyksiä sä voit esittää. Marjut sanoo moi, ja kukas täällä sitten sanoo, paljonko osallistuja, menikö 900 rikki? Hei, meni 900 rikki, paljon meillä on? 924. Meillä on syksyllä päivä tulossa, siihen saa alkaa kohta ilmoittautumaan. Mä kerron sen päivän tähän webinaarin loppuun, kun myös näiden kirjojen uudet omistajat saavat sitten myös nimensä. Hei, laittakaa muuten kysymyksiä, mä kerkeen seuraa nyt tosi hyvin GoToWebinar-paneelia, ja sitten myös Twitterissä voidaan Eveliina laittanut Twitteriin. Viimeinen webinaari alkaa, ja harmi, ettei kaikkea ehtinyt tänään katsomaan tallenteita odotellessa. Tallenteita on jonkun verran kysytty, ja niitä tulee rekisteröityneille, jos sä katsot tätä Facebookista, niin käypä rekisteröitymässä. Eli rekisteröityneet saa ennakkoon, ja sitten muut saavat sitten myöhemmin. Noniin, mä oon luvannut puhua tästä itsestäni vähän, se on aina niin kuin hyvin mielenkiintoinen juttu. Mitä itsensä likoon laittaminen sosiaalisessa mediassa merkitsee? Mitä sä voit oppia siitä? Mun tarina on semmoinen, että mä oon ollut 15 vuotta yrittäjä. Me yrittäjät ollaan semmoisia, että me testataan kaikennäköistä uutta ja sitten muodostetaan käsityksiä ja katsotaan, että toimiiko vai eikö toimi ja mitä tämä tarkoittaa. Marjut kysyy, kauanko olet tehnyt videoita? Mä oon tehnyt videoita nyt tässä muodossa, siis joulukuusta lähtien, mutta meidän video, YouTube-videokanava Sales Communications, niin se on noin 3 vuotta vanha. Eli siellä on 3 vuotta tehty niitä videoita ja tällä tavalla. 40 000 katselukertaa kaiken kaikkiaan. Lisäksi meillä on podcasti ja itse asiassa kolmekin podcastia. Meiltä löytyy kasvupodcast, meiltä löytyy hashtag Aaltonen ja sitten meiltä löytyy tämmöinen kuin Life of a Hub Partner, joka on englanninkielinen podcast. Ja siitä lisää se laajenee vielä myöhemmin. No niin, eli mä oon 15 vuotta ollut yrittäjä, tehnyt tätä duunia. Aloitin tuossa semmoisen firman kuin Accessio Finlandin kanssa, tein telemarkkinointia ja buukattiin myyntikäyntejä. Se oli meidän duuni. Ja se menikin oikein lujaa 2003-sta aina 2010 asti, semmoinen 7 vuoden periodi. Kunnes sitten meni jotain tuulettimeen, ja se mikä meni tuulettimeen, oli ostokäyttäytymisen muutos ja telemarkkinointi ei enää bisneksenä ollut semmoinen, että se olisi mitenkään ollut kannattava. Kun me aloitettiin, niin yksi soittaja sai myyntitapaamisia B2B-puolelta noin 20-30 per päivä. Laskutettiin 200 € kappale ja sehän oli kuin kultakaivos sitten se juttu. No sitten siinä vaiheessa, kun me lopetettiin, niin tämä yksi ihminen sai enää 0,5 tapaamista ja voitiin todeta semmoinen, että se ihmisen vivuttaminen siinä myyntiprosessin alkuvaiheessa ei ollut enää kannattavaa toimintaa. Se ei skaalaa enää yhtään se ihminen siinä, koska ihmiset oli mennyt verkkoon ja sitten meidän piti ruveta katsoa, että mitä ihmettä oikein tapahtuu. Ja,
ja tota, näin. No sitten me tehtiin semmoinen havainto, että jos me ei voida mennä ihmisten luokse, niin saataisiko me ihmiset tulee meidän luokse. Ja sitten otettiin HubSpotin inbound-markkinointiin, tehtiin vähän aikaa töitä semmoisen firman kanssa kuin Element AB, joka myyti tuonne Nortalille ja näin päin pois. Ja he teki sitten tämmöistä bisnestä kuin Salesforce Pardotin kanssa markkinoinnin automaatiota. Ja me oikeasti luultiin, että tämä markkinoinnin automaatio on niin kuin hiton hyvä spämmeri, että me voidaan niin kuin tykittää tuolla, niin kuin lähettää sähköpostia. Jos kirjoitat Googleen, markkinoija lähetti roskapostia tai miljoona sähköpostia, tämän tyyppistä kauppalehden artikkeli, sieltä se löytyy. Päästiin kauppalehteekin sillä jutulla, meistä tuli tota biggest spammer in the whole of Scandinavia. Mä sain semmoisen arvonimen sieltä Ruotsista Elementin kavereilta. Joo, se oli semmoinen tota homma. No niin, sitten me huomattiin, että okei, täällä on tämmöinen kuin HubSpot, täällä on tämmöinen kuin inbound-markkinointi. Ja mitä tämä niin kuin tarkoittaa? Ruvettiin tutkia sitä, lähdettiin tota, silloisen partneri Yrjölän Tomin kanssa käymään Jenkeissä. Tuolla tota, inbound.com on nämä messut, on muuten taas jälleen kerran syyskuussa, niin tervetuloa mukaan. Siellä ollaan taas, onkohan viides kerta, vaan neljäs kerta, kun mä sinne matkaan. Niin tota, niin, ja nähtiin 15 000 ihmistä ja koko se movement, kun nämä kaverit on luonut semmoisen liikkeen. Ei vaan se, että onko tämä inbound-markkinointi, niin kuin, mitä se nyt sitten niin kuin onkaan, ihmisten houkuttelemista sisältöjen avulla verkkoon ja tällä tavalla. Mutta siellä oli liike ihmisiä, jotka uskoi semmoiseen asiaan, että jos sä luot merkityksellistä sisältöä, niin ihmiset alkaa seuraa sua, ja kun ne alkaa seuraa sua, ne alkaa uskoa suhun, ja kun ne alkaa uskoa suhun, ne alkaa ostaa. Ja siitä tämä koko homma lähti liikenteen. Inbound-markkinointihan on metodi, jossa houkutellaan ihmisiä verkkosivustolle, sun verkkoympäristöön, erilaisten kanavien kautta. On se sitten Google, on se sitten sosiaalinen media, on se sitten sähköposti, on se sitten mainonta, every content needs promotion, mainonnalla on suuri rooli. Näin. Mutta se tapahtuu vain merkityksellisen sisällön kautta. Verkkosivuille konvertoidaan liideiksi ja sitten tehdään niistä diilejä, ja siitähän on ollut tänään kysymys. Eli tässä on kolme asiaa. Hanki huomiota, hanki liidejä, jalosta se huomio liideiksi ja myy. Ei se sen vaikeampi asia. No tämä on meidän tarina. Tässä homma lähti liikkeelle. Ja tota, nyt me ollaan tehty webinaareja viime vuonna 35-40 kappaletta. Niissä istui, mä en edes muista, tuhansia ihmisiä, 3000 ihmistä oli mukana. Tänään on ollut lähes 1000 ihmisiä niin kuin saadaan tota kiinni. Ja sitten ruvettiin miettimään, että okei, tuota substanssimäärä kasvaa. Siis alalla kuin alalla tapahtuu tällä hetkellä semmoinen tilanne, että sisältöä tulee tosi paljon. Ihmisillä on hirveän vaikea ottaa kohta enää sit sisällöstä kiinni. No mikä alkaa merkitse? Ilona puhui tänään semmoisesta asiasta, kun tota, yritysten brändit menettää merkitystä. Ja ne ei saa samalla tavalla kiinni. Sullakin on varmaan semmoinen yritys siellä, missä sä oot töissä, tai oot yrittäjä tai mitä tahansa, jolla on tosi vaikea saada ihmisiä seuraamaan sen yrityksen fiidiä. Mutta on tosi helppo saada ihmisiä seuraa ihmisiä. Ja tämä yksinkertainen havainto teki sen, että me ruvettiin tekemään videoita. Julkaistaan maanantaista perjantaihin, joka maana tänäkin tuli. Mikä sen otsikko oli? Muistaako kukaan? Se oli joku. Mä en ole katsonut sitä vielä, mutta olen nauhoittanut sen. Kaksi asiaa, mitä pitää lopettaa tänä vuonna. Kaksi asiaa, mitä pitää lopettaa. Se ei ole se otsikko, mutta se on se aihe. Katso, jos haluat tietää. Löytyy, tuota, se on hirveän helppo. Googlehan on semmoinen urli, josta löytyy kaikki. Kirjoitat siihen vain YouTube hashtag Aaltonen, niin sieltä se löytyy. Eli me lähdettiin tekemään tämmöistä henkilöön liittyvää asiaa. No niin, me ei voitu tuoda siihen yritystä millään tavalla esille, koska se olisi mennyt myymiseksi. Ja jos mä ajatellaan, että tässä on kolme asiaa. Attention, leads ja deals. Eli huomio, liidit ja diilit, koko tässä inbound-markkinoissa. Niin tota, meidän pitää ensin saada huomiota. Ja jotta me saadaan ihmisten huomio, jotta sä katot, niin siellä pitää olla jonkunnäköinen merkityksellinen asia. Ja me alettiin palvelemaan. Se perusajatus on palvella sua, vastata niihin kysymyksiin, joita sä esität. Pyyteettömästi palvella. Ja miksi? Ei siksi, että mä saisin sulta liidejä. Ei se ole se oleellinen pointti. Se on se seuraava vaihe. Vaan saada sun luottamus.
semmoisena kuin mä oon, semmoisena kuin me ollaan. Koska sen luottamuksen kautta syntyy se seuraava vaihe, joka on ne diilit. Ja nyt kun on ollut pitkään, kun 15 vuotta ollut yrittäjänä ja tehnyt kaikennäköisiä virheitä niin kuin päämärkänä niin kuin todella paljon, niin yksi asia on tullut niin kuin hirveän selkeäksi. Mä en halua enää myydä kenellekään, joka haluaa ostaa vaan kerran. Vaan mä haluan ainoastaan tehdä kauppaa ihmisten kanssa, jotka luottaa muhun, joihin mä luotan ja kenen kanssa se, tiedätkö, löytyy semmoinen bondi, löytyy semmoinen side. On se sitten arvopohjallisesti tai on se sitten mistä tahansa. Ja mä uskon semmoiseen asiaan, että se tapahtuu vain jo ainoastaan, että se mun viesti sulle on sun kannalta merkityksenne. Sani Leino puhui siitä tänään todella hienosti, tosi paljon. Mun mielestä se oli tosi, tosi hyvä systeemi. Ja se johtuu siitä, että nyt kun toi kaikki häly, mikä tuolla verkossa on, tiedätkö, kun sä otat sun puhelimen palvelin jälkeen, niin sehän on täynnä kaiken näköistä. Niin kuka sieltä nousee? Sieltä nousee se, johon sä luotat, joka on siellä. Ja sä et välttämättä aina, ei se oleellista, että katsotaanko niitä videoita. Se oleellista on että sä tilaat ja mä pääsen siihen sun fiidille. Ja sä koet, että se on merkityksellinen. Kato, jos mä en ole merkityksellinen, sä heität mut ulos. Sä heität mut pois. Ja kun sä oot kerran heittänyt mut pois, niin pääsenkö mä sinne enää takaisin? Pääset sä takaisin sun asiakkaan fiidille, jos se sun asiakas heittää sut kerran pois. Et. Otat sä jonkun takaisin. Joskus. Jostain syystä. Mutta se rima nousee koko ajan. Laittakaa muuten hei kysymyksiä, jos jotain tulee. Niin meidän jengi laittaa täällä ihan hyviä kommentteja. Okei. No nyt sitten tämmönen sisällöntuotanto, joka liittyy tähän Aaltonen videoon. Ja sehän pitää ajatella. Me on paljon puhuttu tänään semmoisesta asiasta kuin lyhyen aikavälin voitot ja pitkän aikavälin voitot. Ja minkä takia myyntijohto ei halua, mikä on ihan ymmärrettävää, niin kuin hirveän nopeita voittoja, vaan halutaan nopeita voittoja, mutta se kehittäminen on niin kuin tosi vaikeaa. No mepäs tehtiin semmoinen ratkaisu, että me pannaan tähän sisällöntuotantoon noin 300 tuntia kuukaudessa. Eli se on siis 3600 tuntia vuodessa. Se on aika paljon. Ja pitkällä tähtäimellä. Tehdään ensin 120 Aaltonen video, jonka jälkeen me tehdään semmoinen analyysi. Se on juhannukseen mennessä tehty. Se voi olla vähän aikaisemminkin tehty. Mutta joka tapauksessa siinä sitten, kun jäädään kesälomalle, tehdään analyysi ja katsotaan, että oliko tässä järkeä. Ja meillä on useita satoja prosentteja kasvanut nyt se kuuntelijapinta. Ihmiset odottaa niitä videoita. Sitten tulee niin kuin tietynlainen ilmiö. Pienessä mittakaavassa. Se ei ole hittituote. Se ei ole one hit wonder. Se on oikeastaan ihan sama mun kannalta, mitkä ne numerot on. Mutta se, mikä siinä on oleellista, on se, että me voidaan vastata sitä kautta nopeasti semmoisessa formaatissa, joka tällä hetkellä kasvaa, joka on video. Eli sä katot videoita, sä kulutat videoita, sä katot niitä silloin, kun sä haluat. Ja sellaisia videoita, kun sä haluat kuluttaa, ja semmoisia sisältöjä. Se on se, niin kuin se oleellinen homma. Hankkia huomiota. Ja jotta syntyy luottamusta. Ja tämä on muuten sunkin brändi ja sunkin jutun niin kuin tärkeä tehtävä. Nyt hirveästi kohkataan tästä henkilöbrändiasiasta. Mä oon siitä kiinnostunut, siitä henkilöbrändiasiasta. Kato, ne henkilöbrändit muodostuu niin kuin kymmenissä vuosissa. Ihmisen mieli on semmoinen, että jos sinne me pännään nopeasti, niin sieltä myös lähdetään nopeasti. Siitä on moni hyvä esimerkki. Jos sä ajattelet jotain Jallis Harkimoa, niin ei se sieltä ihmisten mielistä hirveän äkkiä lähde. Tai Matti Nykänen, tai Paavo Väyrynen, tai eikö niin, Sarasvuo. Semmoista. Eli se on tekemistä, jotta tullaan näkyväksi. No miten me ollaan organisoitu tämä homma? Me ollaan organisoitu sillä tavalla, että meillä on tuotanto. Meillä on Fanni, joka tekee upeita duunia, tuottaa, ottaa äänen, vie tekee podcastiksi sen. Ja sitten meillä on tämmöisiä kuvaussessioita. Me organisoidaan sillä tavalla, että mulla on tämmöinen kirja. Mä näytän sen. Sattuu olemaan muuten oranssi HubSpot-kirja. Joo, mä sitten teen tämmöisiä muistiinpanoja. Täällä on Aaltonen jaksoja. Ja sitten meillä on kuvauspäiviä. Niin, että mä vietän kameran edessä päin niin kuin viikkotasolla. Ehkä tunnin, ehkä puoli tuntia, ehkä kaksi tuntia. Vähän riippuu siitä, että millainen happi meillä on. Ja kuin se hyvin se homma lähtee liikenteeseen. Ja sen jälkeen ne paketoidaan.
sinne tulee tunnistettavat elementit ja fani hoitaa sen jakelun. Ja sitten me julkaistaan. Oleellista ei ole se kauan se video kestää. Se on lyhyt, se kestää maks 5 minuuttia, ehkä joskus vähän juttuille menee pidemmällekin, mutta noin pari, kolme, 5 minuuttia, sen tyyppinen systeemi. Ja se käsitellään aina yksi asia. Ja sitten seuraava asia on sitten seuraavassa. Näin me saadaan sitten semmoinen niin kuin jatkumo niille asioille. Mun mielestä oleellinen juttu tässä hommassa on tehdä sitä pitkään. Ja tulla koko ajan siihen fiidille. Jotta voidaan sitten vuoden, kahden, kolmen vuoden päästä ajatella, että mitä tuloksia on syntynyt. Ja kolmen vuoden päästä on 2020. Sitten on se hetki vähän analysoida sitä, että miten tässä on käynyt. Joku kysyy tämän kysymyksen, nytkin kysyy, no miten siitä tulee kauppaa, vaikuttaako se, että siihen tulee kauppaa? Tai miten sitä, että jos sä teet video, niin saat sen rahaa. Mä en ajattele sitä juttua sillä tavalla. Se on nimittäin niin, että useista eri lähteistä tulee se huomio. Ihmiset on useissa eri medioissa. Jos sulla on ryhmä ihmisiä, ja sä otat kysymyksen, että kuinka moni on Facebookissa, kuinka moni on Twitterissä, kuinka moni on LinkedInissä. Niin kun sä oot tää kolme mediaa kysynyt ja pyydät joka kerta ihmisten nostaa kädet, niin aika moni käsi on ylhäällä. Mutta sitten jos sä kysyt vain yhden median, niin aika vähän niitä käsiä on ilmassa. No sitten mitä tämä merkitsee, mitä siinä voi tehdä? Rehellinen vastaus on se, että se merkitsee äärimmäisen paljon. Mutta se koko suhtautuminen siihen on sillä tavalla ammatillinen, että mä en niin kuin mene rikki, koska mä lähden siitä lähtökohdasta, että maailma ei välitä. Ja sunkin pitäisi ehkä lähteä siitä lähtökohdasta siellä sun yrityksessä, että maailma ei välitä. Kukaan ei välitä. Ketään ei kiinnosta, mitä sä teet. Vaan se merkitys syntyy pitkässä. Jolloin kun moni miettii sitä, että mitä jos mä sanon väärin, niin autojen videot kuvataan yhdellä otolla. Siihen ei koskaan laita useita ottoja. Ne vedetään yhdellä purkkiin, jos kuola valuu, se on elämää. Jos jää tässä salaatilehti tuohon hampaan, niin se jää siihen. Mä oon joskus pitänyt 8 tunnin valmennuksen, kun mä olin Applella 5,5 vuotta myyntivalmentajana. Olin yhden valmennuksen, vedin sepalus auki. Mulla oli farkut ja punaiset kalsarit. Porukalla oli hauskaa, nyt meidän jengi nauraa. Mutta semmoista se on, kato. Joskus ne sepalukset jää auki. Ja silloinhan se ei ole enää se esiintyjän ongelma, vaan katsojan ongelma. Hei, muutamia kysymyksiä. Joku sanoi apua. No niin. Miten korvata inbound-markkinoilla perinteiden puhelimessa tapahtuva kylmäkontakti vai tarvitseeko sitä edes korvata? Nyt tämä kylmäkontaktointi ja kuumakontaktointi ja tämä keskustelu on se, että me ei tehdä ollenkaan kylmää, vaan me tehdään nyt sitä, että me halutaan tuottaa sisältöä, joka kerää ihmisiä sitä huomiota ja se huomio kanavoituu meidän verkkosaitille, joka me otetaan kiinni ja sitten kerätään semmoista tietokantaa HubSpotin avulla, jota me sitten jatkojalostetaan ja viedään niin kuin eteenpäin. Mutta jos sä teet tällä hetkellä, jos sun tilanne on se, että sä teet kokonaan kylmää, että sä voi lopettaa sitä. Et niin kuin tuossa Liisa Tonerin sessiossa oli hyvä pointti, oli se, että aloita pienellä. Mä sanoisin näin, että aloita, testaa ja kokeile. Ja sitten analysoit niitä tuloksia. Älä analysoi niitä tekemättömiä töitä. Maailma on täynnä asioita, jotka jäi tekemättä, jotka jäi puolitiehen, jotka ei menneet, vaan niin kuin fokusoisi siihen. Se Lauri Salovaaran setti tänään oli todella upea niin kuin juttu siitä, että aseta tavoite ja tee. Tuossa vaiheessa niin rupesin ehkä pitää jotain webinaareita, julkaisin pari opasta ja katsoisin sitten, että sille tulee niin kuin huomiota, että saadaan yleisöä, oikeaa yleisöä. Ja sitten tämmöinen asia, mikä tässä on näistä laadukkaista liideistä ja tästä kuviosta. Niin kuin tuossa Liisankin jutussa oli hyvä setti. Setti on se, että aloita se analysointi, että kuka on sun paras asiakas. Mitä ominaisuuksia sillä on, mistä ne on kiinnostunut ja ala tuottaa sisältöä heille. No mistä sä tiedät, mikä on hyvää sisältöä? Tämä on hirveän yksinkertainen asia. Sä kysyt ihmisiltä kysymyksiä, tai katsot ihmisiä ja katsot, mitä ne kysyy.
Mitä kysymyksiä tulee? Joka kerta, kun ne kysyy sinulta kysymyksen, niin kirjoitat sen ylös ja vastaat siihen. Niin me tehdään videoita. Joku kysyy meiltä jotakin, niin siitä tulee video. Meillä on, minun täytyy näyttää nyt kaikille katselijoille, niin meillä on täällä tämän verran. Tässä on niitä kysymyksiä, mitä te olette esittänyt meille, kun te tulitte tänne mukaan. 920, mitä niitä oli nyt osallistujia? Lähes 1000 ihmistä on vastannut jotakin. Sieltä relevantteja kysymyksiä on noin 500. Ei tarvitse tehdä semmoista, mistä me kirjoitettaisiin. Nyt meidän pitää eri paikoissa vastata niihin kysymyksiin. Eli tämä on tämmöinen aaltoinen tarina, miten sä voisit aloittaa tekemällä ensimmäisen teon? On se sitten mikä tahansa. Tämä on mun tapa, ja mä toivon, että siitä mun tavasta mä voin rohkaista ihmisiä sitten tekemään. Se on nimittäin kuitenkin niin, nyt kun koneet valtaa tätä hommaa, ja myyntimiehille käy silleen, että myyntimiehiä palkattiin ennen vanhaa sillä tavalla, että, ja palkataan vieläkin, niin että se myyntimiehen tehtävä on hankkia ne asiakkaat. No nyt kun tämä automatiikka on ja sisällöt tulee, niin se myyntimies ei olekaan enää se asiakkaiden hankkija, vaan niitä asiakkaita tulee ja niitä hankitaan sen sisällöllä. Se magneetti imee. 24 000 liidiä tuli viime vuonna. Tällä hetkellä me tehdään 8% meidän trafiikista, siitä huomiosta liideeksi. Eli sitä liidiä tulee. Me ei tarvita myyntimiestä, se sunkaan organisaatio tulevaisuudessa ei tarvitse myyntimiestä sen kysynnän herättämisen, vaan sen kysynnän käsittelemisen. Ja nyt semmoinen motivaatiotekijä, että jos sä saat sen sun oman henkilökohtaisen presenssin isoksi, niin sä olet työpaikka riippumaton, koska sulla on se joukko, joka sua seuraa, ja jos se on sen yrityksen kannalta relevantti, niin se nostaa sun arvoa. Ja sitä kutsutaan semmoisella termillä kuin influencer marketing, vaikuttajamarkkinointi. Eli siinä on semmoinen motivaatiotekijä. Ja tälle jälleen kerran se, että okei, nyt jos on vähän seuraajia tai jotain muuta, niin se ei ole oleellinen pointti, koska niitä saa lisää tekemällä vain ja ainoastaan oikeita asioita. Hyvä. Katsotaan tuossa Twitteristä, onko meillä mitään kysymyksiä. Sitten ruvetaan pistää hommaa kasaan. Ja täällä on niin loistava. Mä oon niin iloinen teidän Twitter-fiideistä. Ajatelkaa nyt, että me päästiin tällä tekemisellä. Saatiin lähes 1000 ihmistä osallistumaan, ilmoittautumaan. Ja mä oon niin kiitollinen oikeasti tätä. Tätäkään päivää ei ole syntynyt, ellei tätä olisi vaan päätetty tehdä. Ja sitten se, että te tulitte, on hieno systeemi. Täällä on kysymys, Kirsikke kysyy, että eli onko myynnin ja ostajan suhde nykyään yhteistyökumppaneiden suhde? Kyllä se on. Onko se vai ei? Se on hyvä kysymys. Onko? Jos sä haluat menestyä, niin se sun menestyksen mittari ei ole se, kuinka paljon sä saat asiakkaita, vaan se, kuinka paljon ja kuinka vähän sä menetät niitä asiakkaita. 925 on tällä hetkellä lopullinen luku, kun me ruvetaan pistää tätä päivää pakettiin. 7.30 asti mä oon seisonut tässä. Ja äänikin rupeaa lähtemään. Se on muuten salaatin tuossa. Sitten aletaan jakaa kirjoja meidän porukalle. Meillä on Angela tehnyt loistavan listan. Sari Parikka, Rumanovitsin kirja lähtee sulle loistavasta hevosurheilusta tänään. Katsoin Digital Sales Gate. Sitten, onko tämä nyt järjestyksessä? Joo, hyvä. Hyvä. Sitten me aloitetaan kolmosesta. Anne Korte, sä olet kolmonen, 34 osumaa tuolla meidän, eiks niin, hienossa systeemissä. Sitten Valtteri Helpeen, digimuutos.fi, kirja lähtee sulle. Ja meidän ehdoton ykkönen meidän tekemien statsien mukaan, toivottavasti ollaan oikeassa. Ja ollaanhan me, koska Teemu Kunto, sulla oli mahtava osallistuminen tänään, 66 twiitti. Teidän kaikkien avustuksella me päästiin siihen, että me saatiin Twitterissä upea suosio. Ja sitten on aika pistää homma pakettiin, anna palautetta, kun tämä webinaari loppuu.
nämä hommat tulee sähköpostilla sulle vielä nauhoitteeksi, saat jakaa eteenpäin. Ja sitten meillä on uutinen. Seuraava päivä. Laita kalenteriin, sä tuut saamaan siihen kutsun. On 5.9. Oliks mä oikeassa? Yes. 5.9. ensi syksynä me järjestetään Digital Sales Day Part 2. Ja siinä on esiintyjä tässä pikkuhiljaa ennen sitä alkavat tulla. Mut nyt kannattaa varata kalenteri ja buukata se neukkari. Ja sitten tullaan järjestämään niinku hyviä kisoja siitä, että missä katsotaan ja ketä katsoo ja mitä katsoo. Mä oikeastaan halusin tässä kaikkia meidän esiintyjiä kiittää, siis Dan Tyeria, Miikka Rubarovicia, Lauri Salovaaraa, Ilona Rauhalaa, sitten Liisa Towneria, kuka mut jäi pois? Digimuutos, Timo Savulainen, Kati Lehmuskoski, loistavasta osallistumisesta tähän päivään. Ja Sani Leino, kiitos kun sä olit mukana. Keep up the good work. Me nähdään. Peace and love. Moi.